erinomaista maanantai-iltaa. Ja vaikka maanantaissa usein ei ole mitään hirveän hyvää, mutta silloin on hyvää, kun on futispäivä, veikkausliigapäivä. Eli nyt veikkausliiga-ilta. Hyvää maanantaita kaikille. Ollaan Kuopiossa Savon Sanomat Areenalla ja Kuopion keskuskentällä siis. 17 kohtaaminen KuPSin ja Ilveksen välillä Veikkausliigassa, jos nuo ottelut ottaa huomioon, sitten vuoden 2015. Ja tänään nähdään sitten, pystyykö KuPS venyttämään voittoputkia edelleen vai onnistuuko Ilves ottamaan voiton Kuopiosta yli 2 vuoden tauon jälkeen. Näistä ajatuksista tervetuloa Kuopioon. Mutta kuinka se koko nimi? Hetkinen, käydään läpi se Kou Goetan Michel Jan Missi Mesu. Eli komea nimi ja komea. Katsotaan mitä tekee sitten Natas Kyttä. Nyt on paikka Skytällä. Loistava siirto Alamyllymäki ja pallo jää vielä pelattavaksi. Upea tilanne Ilvekseltä heti alkuun. Aspegren. Hän on saanut aikaiseksi. Kuopiolaisilla KuPSilla on aika hyvin nuo maalit kyllä jakautuneet eri pelaajille. Nyt on erittäin huono ratkaisu siinä, jos Kyttä tulee boksiin ja loistava kääntö sieltä. Se lähtee, se ei paljoa mene maalin ohi. Nyt on Ilveksellä ollut jo, tuonne voidaan tukkimiehen kirjanpitoon lisätä 2. Pelejä on ollut tiuhaan, eikä se kyllä tahti yhtään tästä helpotu tällä viikolla. On vielä toinen kotipeli tulossa, sitten nyt eletään maanantaita. Ja oliko se muistaakseni sitten torstaina, kun seuraavan kerran mennään, mutta nyt mennään täysillä kohti Ilvesmaalia. Ja onko tässä 1-0, mutta ei ole, vaan kyllä sieltä pääsee loppujen lopuksi sitten Hilander. Missi Mesu ei tuosta palloa saa, ei saa myöskään Skyttä, vaan jälleen tulee sitten Sale. Rangel leikkaa myös keskelle, Sale tulee boksiin. Loisto syöttö sinne, mutta erinomainen on myös sieltä Diego Tomasin liuku tuohon tilanteeseen. Nyt voisi sanoa, että tässä laitetaan tuohon tukkimiehen. Sale lähtee keskittämään. Pallo tulee aika hyvin. Se tippuu lopulta tuonne Artur Pikille, virolaisse puolustajalle. Pike. Nää lähtee Pennanen keskittämään. Hyvä keskitys. Mikä torjunta sieltä? Oi joo! Nyt tulee sieltä, nyt tulee kyllä upea torjunta Mika Hilanderilta. Otso Virtanen ja Mika Hilander, siinä on kyllä 17 minuuttia pelattu ja maaleja ei olla nähty. Täytyy sanoa, että alun minuuttien parin hyvän Ilvespaikan jälkeen KuPS on ottanut pelistä otetta ja Sale tulee. Nyt menee Nissilä todella hyvin siihen ja Nissilälle pallo myös pelataan. Nissilä lähti kaukaa juoksemaan tuohon ja sai kyllä erinomaisen puskun aikaiseksi. Samainen kääntää matalana. No, nyt oli kyllä jälleen sitten paikka ja onpa Nissilällä nyt sitten pää kunnossa tänään. Nyt oli pusku jo selkeästi maalia kohti. No, olipa hieno pusku, mutta sen pystyy sitten Hilander torjumaan. Kyllä se lopulta sitten sivurajaheitoksi tämä tilanne tuomittiin. Tomas. Tomaksella siinä nyt hyvinkin tyhjää tilaa. Aspegren. Keskitys, ei se hassumpi olekaan, Alamyllymäki. Ja nyt on paikka sitten Skytällä. Skyttä, en tiedä mihinkä lähtee kääntämään ja taustalta, ei mikään paikka sieltä vielä tulee. Saksman tämä sieltä Savolaisen kanssa pallon saa takaisin Saksman. Ja nyt on hyvä kääntö siinä. Erittäin loistavasti siinä kyllä tuo pelisuunta kääntyy ja Pik lähtee ja onpa kanuuna. Artur Pik näyttää kyllä sellaisen kanuna, mutta loukkaa samassa nyt sitten jalkaansa. Jää saman tien pitelemään vasenta jalkaa. Rautiola, Missi Mesu. Joutuu ottamaan vähän hankalasti pallon alas, mutta nyt on Ilveksellä loistava paikka tulossa taustalta. Katsokaa, miten Jair tulee tilanteeseen. Vasurilla laukoo, mutta laukoo pallon yli maalin. Hoijaa, mikä paikka. Ja tulipa räväkästi, erittäin päättäväisesti. Jair tuli sieltä. Hänellä oli selkeä tarkoitus, minä otan tämän pallon. 65. menossa Ilveksessä nyt tämä pallo kulmanlipulle ja kolmas kulmanpotku se tulee. Tästä se tulee hyvin boksiin, mutta jälleen siellä sitten. Nyt on aika lämpöiset tunteet tällä hetkellä
Siellä. No, toinen keltainen kortti nousee tässä ja nyt, on, nyt siinä on kyllä aika monen kokous sitten. Vielä missä Mesun tunteet nousevat kyllä pintaan ja käämit kärähtävät aivan totaalisesti. Ja edelleen siellä on. Nyt menee sitten avustamaan sen verran vauhdilla sinne, että Pennanen on lentää selälleen. Ja on tämä aikamoinen show vielä tähän. Hämäläinen päätä, että pannaan tämä ensimmäinen jakso tästä pakettiin. Skyttää, mutta ei saa siinä palloa mukaan sitten enää Rautiola. Nostaa pallon vasemmalle. Halmeen. Sale. Usman Sale ja nyt tulee hyvä veto ja se painuu maaliin. Naatan Skyttä laukoo 16 alueen ulkopuolelta kuin sanamana tämän toisen jakson alkuun. Pallo tulee sinne Naatan Skytälle, matala kuti ja se painuu verkon perille. Se yllättää nyt mielestäni koko Kupsin, se yllättää Virtasen ja kyllä se yllättää vähän kaikki muutkin. Mutta ei Naatan Skyttää, hän on tällä hetkellä tuolla Ilveksen juhlinnan keskellä. Kävi sitten komentamassa Ilves nuorisoa. Matala kuti erinomaisesti. Nyt on Pennasen paikka. Pennanen koittaa hakea sieltä vielä, mutta siellä oli rangeella. Oli valmiina. Pallo tulee hetkeksi myös siihen Nissilälle, mutta hän ei pysty sinne ratkaisuun saman aikaan. Sitten Savolainen. Savolaisen syöttöön kuitenkin pääsee, tai sinne tulee Ilves jalkaväliin. Nyt tulee kyllä aika rumasti pik-tilanteeseen ja katsotaan minkälainen kortti sieltä lopulta nousee. Jälleen tunteet nousevat sitten pintaan. Siellä on myös Lauri Alamyllymäki nyt makaa tai istuu tuolla kentällä. Ja siinä oliko siellä Aspekreen, joka siinä jaloilleen sai. Miettunen enää poistaa pallon päällään boksista. Sitten tulee taustata väkevästi Tami Manga ja lähtee sitten päättäväisesti keskittämään jälleen. Niissä nyt on paikka, tästä pitää paukuttaa, mutta ei mene. Ja uusi tilanne tulee, erittäin rajuja tilanteita tällä hetkellä. Ja nyt on Kupsilla henki päällä, se on floatilassa, se on Hurmoksessa pitkentällä. Painaa sinne pallon Pennaselle. Pennanen, Aspekreen seuraa, Pennanen alaspäin. Vateng kääntää nyt vähän vaikean syötön sinne Saksmanille. Pallo tulee kuitenkin boksiin ja siitä oi, mikä paikka tulee. Ja loppujen lopuksi nyt Hämäläinen sitten puhaltaa pelin poikki. Ja nyt on kapteeni Saksman sitten tuskaisena tuolla kentän pinnassa. Ja katsotaan mikä on Nissilän ratkaisu sitten. Hyvästä paikasta Kupse vapaa potku Nissilä laukaa. Upi Nissilä, mikä vapaa potku, mikä kanuuna. Ja tällä kudilla, tällä vapaa potkulla Urho Nissilä tuo Kupsin tasoihin. Siinä oli kyllä kauneutta kerrakseen. Neljäs maali. Urho Nissilä, molemmat kädet pystyy. Nyt lähdetään lyhyellä kulmalla. Pennanen lähtee sitten keskittämään. Ja siellä on Rangel nousussa. Ja nyt on yksi Ilveksen pelaajista siellä kierimässä maassa. Ja katsotaan, mikä on Hämäläisen tuomio. Mitä siellä on tapahtunut, koska siellä selkeästi nyt Ilves-pelaaja loukkaa itseään. Näiltä katsottuna en nyt näe. Seitsemäs kulmapotku on kuitenkin tulossa. Siellä on Alamyllymäki, joka on loukannut itsensä. Diego Tomas on kyllä ollut. Voisi sanoa, pelissä sisällä. Nyt oli heikko syöttö sitten enää. Ja näin, nyt on paikka, tästä pitää tehdä maali, mutta ei saa Pennanen upotettua palloa verkkoon. Hirvittävä Ilveksen virhe, siinä oli kyllä oikein emämunaus. Petteri Pennanen on tehdä kuopiolaisille johtomaalin. Oi että mikä, se oli, siinä oli kyllä aika karmea harha syöttö edelsi tuota tilannetta. Ja nyt Kups kulma on annettu lyhyenä sitten Nissilä toimittaa sitä mallille. Pallo jää sinne pelattavaksi. Nissilä. Nyt
tulee sitten Kupsia hyvin ja pallo sinne Niissilä. Niissilä kääntää maalille ja tässä on paikka tehdä se voitto-osuma, mutta ei sitä tule, vaan Ilves selviää ja tilanne säilyy yhtenä. Siinä oli kyllä, siinä oli hyvä paikka. 81 minuuttia sitten Kupsissa ja nyt Heinonen sitten kentälle, näin tulee Ilves, kääntö sinne maalille, loistava torjunta siinä ja Nathan Skyttä pääsee jälleen sinne tonteille, mutta onpa hyvä torjunta siellä nyt Virtaselta ja kertaalleen Heinonen on päässyt tällä kaudella Kupsin avaukseen ja nyt neljättä kertaa tuli sitten vaihdosta sisään, kun nyt tulee Niissilä, nyt on paikka sitten ratkaista tämä ottelu, mutta ei tee Niissilä illan toista osumaa. Siitä pitää huolen Ilves-puolustus ja viimeisenä lukkona Mika Hilander. Se on säilynyt, täällä on erittäin sähköinen tunnelma tällä hetkellä. Kuopiolaiset odottavat sitä voitto-osumaa. Tuleeko se tästä? Ei tule. Tuleeko se tästä? Ei tule. Ei tule Nana Boatenginkaan yrityksestä, mutta oli pahan tilanne. Hirsi väräjä. Ja vieläkin tuolla Ilves maalilla Hilanderin takana, kun vielä tulee sitten vaihtoja. Ja katsotaan. Joo, täytyy pyytää Kuopion toimittamaan selkeämpiä numerotauluja, että ehtii nähdä. Saa paremmin selvää noista numeroista nähdä vaihdosta, mutta mennään sillä, että lukemat ovat 1-1 ja Atspurje saa siellä kaivettua vielä pallon. Hän onkin sen, raapii sen itselleen, raapii uudestaan. Mutta sitten isketään Purjeeseen nyt aika vahvasti ja tästä rajaheitto nopeasti, niin se nyt rajaheitto, se oli mikä oli, savolainen toimittaa pallon maalille ja Hilander torjuu. Oi mikä paikka jälleen kerran sinne Kupsille, mutta lukemat säilyvät yhdessä. Siinä ajaa vähän Stenjeta, on kädet selässä, mutta saa sieltä pallon ja peli jatkuu ja se jatkuu edelleen. Niissilä, meneekö pallo perille? Ei mene ainakaan ensimmäisellä yrityksellä. Meneekö toisella? Ei mene. Ja siinä ei tule vapaa potkua ja nyt on kuopiolaisyleisö aivan villinä. Mennään toiseen päätyyn ja jälleen kovia tilanteita. Kups ottaa sieltä pallon. Tabi Manga, Boateng, Steeni liukuu jalkoihin, mutta ei saa palloa. Ja loppujen lopuksi Oskari Hämäläinen päästää tämän ottelun Ilves-pelaajasta. Osa tippuu kentän pintaan. Ja täytyy sanoa, että nähtiin sellainen Veikkausliigan ottelu, sellainen jalkapallojuhla tähän loppuun. Ilves oli köysissä, se selvisi, se selviytyi tuohon loppuun.